Siitä paikasta, että noita. Ei mitään etania, etanoita. Kyllä myös silti näille etanollekin hävittäisi aika selkeästi. Ja sehän lähti komaan. Kakonen todistaa meille heti kärkeen, että ei tässä mitään etanoita olla. Mennään eikä meinata. Kolmonen ja ykkönen tuolla niin keskenään. Ehkä siellä on kaveri jutustelee kuitenkin vähän silleen, mikään on vähän helpaa. Kakonen takasuoran loppussa. Kolmos nelostaa. Maalipulla 2, 4, 2, 3. Ykkönen kävi katsomassa äitiäkin, mutta tuli sitten maaliin. Eli tälleen. Arkaadien ratamestaruus. Ja ennen kuin ne lasketaan radalle, etanalähdön tulokset. Sinisellä manttelilla Kirman Taissa. Aika on 4.4.02. Se on rock'n'rollia. Valkoisella kolmosmanttelilla Haskirin Jadore. Aika 4.8.7. Ja arvokkaasti punaisella manttelilla kolmanneksi äitiltä luvan hakenut loppuun saakka juossut Udo Juu 51.09. Alle minuutin mentiin, se on kova juttu. Okei. Koira on vaanalla. Tulepas tänne. Se on sellainen juttu, että ne tulee sit kun haluu. Ratamestaruudessa tänään Kirman Tavira, Saran VD Bremmen, Kirahaha VD Bremmen. Aikoja juostuja kun katsellaan, en veikkaa voittajaa, mutta sen takaan, että näette upeeta ja nopeeta menoa. Päälliköltä kopituslupa, koirat koppiin, ja se on ratamestaruus 2012. Nittelissä ja manttelissa kilpaillaan. Ja sieltä tullaan. Tamasta tähän saakka. Kaarteeseen. Kakonen pieni siivu johdossa. Täysin peräkkäin. Nyt aletaan ratkomaan. Takasuoran puolessa välissä pitäisi pistää lisää kaasua. Kolmosella on saumat kassi ja reidet kestää. Ei taida. Kyllä tää tässä oli järjestys 2, 3 ja 1, eli kyllä valkoisia lippuja. Eli puhdasti. Hyvä. Todella kiva, että tätä kelloa ollaan saatu radalle. Muistaakseni ensiesiintymisen tämä rotu suoritti radoilla viime vuonna. Lähettäjän lippu alhaalla, miehen liikkeellä ja sieltä. Hienoa laulaa ensimmäiseen kaarteeseen. Kakkonen ykkönaisessa etulyöntiasemassa. Matka on pitkä, mitään ei siellä ole ratkaistu. Kuitenkin matka vähän kasvaa. Tuolla rupee painamaan reikissä. Kakkonen sen maaliin 2, 3, 1 ja ensikertalainen nelonen vähän silleen hillittynyt.
valkoiset liput